Moikka! Nyt mä kerron teille vinkkejä, mitä kannattaa ottaa huomioon koiranpentua hankkiessa. Mä hankin Fasun viime vuoden keväällä, joten mulla on omakohtaista kokemusta tästä pentuvaiheesta ja koiranpennun hankkimisesta ihan yksin. Ihan ekaksi ennen kuin sä lähdet etsimään sitä koiraa jostakin nettisivuilta tai jostain, niin kannattaa miettiä se, että millaisen kodin sä pystyisit tarjoamaan sille koiralle. Kannattaa miettiä, että kuka sitä koiraa teidän perheessä hoitaa tai huolehtii, ja toiseksi, onko teillä siihen varaa, koska koiran hankkiminen vie yllättävän paljon rahaa. Mä voin joskus tehdä videon siitä, että kuinka paljon koiran omistaminen maksaa, mutta voin sanoa, että se koiran hankintahinta on loppujen lopuksi aika pieni osuus siitä, mitä se koiran omistaminen maksaa, koska koiraa täytyy välillä käyttää eläinlääkärissä, koiran ruoka maksaa tietysti. Koiran vakuutus on yllättävän kallis, ainakin mulla. Vakuutushan ei tietty ole pakollinen, mutta siinä säästää, jos tuleekin jotain yllättäviä sairastumisia, niin vakuutus on siinä mielessä kannattava. Ja sitten tietysti koiran omistaminen vie tosi paljon aikaa, koska se koira ei ole semmoinen eläin, että sä vaan voit ottaa sen ja jättää sinne kotiin, vaan sitä koiraa pitää lenkkeilyttää, sen koiran kanssa pitää touhuta asioita, että sillä on kivaa ja hyvä elämä. Mieti, että onko sulla aikaa käyttää sitä koiraa 3 tai 4 kertaa päivässä ulkona. Se ei tarkoita, että sitä koiraa täytyy käyttää, tehdä tunnin lenkkejä 3 tai 4 kertaa päivässä. Toki se riippuu paljon rodusta, mutta kuitenkin sen koiran kanssa täytyy käydä siellä ulkona ja koiran täytyy saada tietty määrä sitä liikuntaa. Eri roduilla on eri vaatimukset. Toiset rodut tarvii vähän enemmän liikuntaa, toiset ei niin paljon. Eli kannattaa ottaa se rotu siinä huomioon, että kuinka paljon liikuntaa sä pystyt tarjoamaan sille koiralle. Ja sit mieti sitä, että minkä takia sä haluat koiran. Mitkä on ne syyt? Mä halusin koiran sen takia, että kun mä muutin asuun yksin, niin musta tuntui, että mulla oli tosi yksinäistä ja tosi tylsää yksin. Niin mä ajattelin, että koira tai joku eläin toisi mulle niinku iloa siihen elämään. Ja mä mietin vähän niinku kissan ja koiran välillä. No, mun perheessä on ollut kissoja aikaisemmin, joten mä päätin, että voisin nyt kokeilla koiraa. Ja koirissa on se etu, että niiden kanssa voi tehdä vähän enemmän asioita. Voi esimerkiksi ulkoilla, tehdä pitkiä lenkkejä, voi harrastaa koiran kanssa. Esim. Vaikka agilitia, voi käydä koirapuistoissa ja koirien kanssa on helppo matkustaa. Mut Fasu on kyllä tuonut mun elämään tosi paljon iloa ja enemmän semmoista tekemistä. Niin ei ole niin paljon tylsiä hetkiä, kun Fasu on täällä viihdyttämässä. Sitten pentuvaihe. Tää on tosi tärkeä asia ottaa huomioon. Eli kun sä otat sen koiran pennun itelles, niin totta kai sun pitää opettaa se niinku tavoille. Ja koiranpentu ei ole sisäsiisti heti aluksi, joten sitä täytyy käyttää ulkona ihan todella usein siinä alkuvaiheessa. Silloin kun Fasu oli pieni, niin mä laskin, että meidän tuli käytyä ulkona päiväaikana ehkä 8-10 kertaa, eli siis ihan todella paljon. Ja mäkin asuin silloin niin kuin kerrostalossa 3. kerroksessa, niin niitä rappuja piti ravata kyllä todella monta kertaa päiväaikana. Ja silloin kun mä sain Fasun, niin mun elämä oli aika lailla vaan Fasun ympärillä, koska niin iso osa mun ajasta meni siihen Fasun kouluttamiseen sisäsiistiksi ja Fasun opettamiseen ja semmoisiin niinku perusjuttuihin. Eli jos sä hankit koiraa, niin mieti se ajankohta tarkkaan, että milloin sun kanssasi se koira ottaa. Esimerkiksi vaikka kesälomalla, kun teidän perheellä on vähän enemmän aikaa sille koiralle. Ja sit kannattaa se myös muistaa, että koiralla voi tulla eroahdistusta aika nopeasti, eli se yksinolon opettaminen on kans tärkeetä ja se pitää tehdä silleen asteittain. Eli jos sä haet koiran pennun vaikka perjantaina ja sulla on heti jo maanantaina töitä, se koira joutuu olemaan yksin siellä kotona 8 tuntia, niin se voi olla sillä aika pitkä aika. Se ei välttämättä kestä sitä niin hyvin ja sillä voi tulla tosiaan eroahdistusta. Eli mä itse ehkä suosittelisin, että oot sen koiran kanssa jonkun viikon ehkä silleen, että silleen pikkuhiljaa totutat sitä olemaan yksin vaikka 1 tunti kerrallaan tai 2 tuntia kerrallaan ja siitä lähdet niinku kasvattaa sitä määrää, kuinka kauan sen pitää olla yksin. Fasulla oli aluksi vähän eroahdistusta, mutta nykyään Fasu pärjää aika hyvin jo yksin. Sitten kun sä hankit koiraa, niin kannattaa muistaa se, että sun täytyy myös hankkia sille koiralle hoitajia, jos sulla on joku matka tulossa tai jotain muita menoja, mihin sä et pysty ottaa sitä koiraa mukaan.
Eli kannattaa miettiä, että onko sulla lähipiirissä jotakin ihmisiä, ketkä vois mahdollisesti hoitaa sitä koiraa. Ja jos ei sulla ole lähipiirissä ketään, niin sitten on olemassa erilaisia koiranhoitopalveluita tai koiranhoitorinkejä, josta voi löytyä tämmöisiä ulkopuolisia koiran ulkoiluttajia ja koiranhoitajia. Fasu on ollut vielä tosi vähän hoidossa kenelläkään, koska mä yleensä otan Fasun aina kaikkialle mukaan, jos mä lähden jonnekin reissuun. Ja Fasu on kyllä tottunutkin siihen matkustamiseen onneksi. Okei, tässä taitaa olla kaikki tältä kertaa. Jos teillä tulee lisää kysymyksiä liittyen koiran hankkimiseen tai Fasuun tai Japanin pystykorvaan rotuna, niin laittakaa mulle kommentteja, niin mä voin vastailla niihin. Muistakaa käydä seuraa mua ja Fasua Instagramissa, mut löytää nimellä Joanna Kallela alaviiva, TikTokista myös samalla nimellä, ja Fasun löytää nimellä Fluffy Fasu sekä Instagramista että TikTokista. Kiitti kun katsoit tämän videon, me nähdään ensi videossa, moi moi!